Älykkökuvaaja, hyvät ihmiset. Kyllä. Suomen ainoa, one and only, halutuin älykkökuvaaja. Joo. Tämän jälkeen varmasti vielä halutumpi. Sen Simo auton auksin, siinä ei sellaista ollut. Eli pieni piuhankin. Mahtava. Joo, meillä on firman porukka. Kanaali. Tän meitseri voi Vittu Osku. Ei vittu Osku. Sä olit paikalla musiikossa. Niin, mä olin siellä kiikareiden kanssa niinku joka sunnuntai. Mikä se oli se, että mä voin istua sun naamalle? Joo, siellä oli semmonenkin viesti, että Silmälaiset täytyy varmaan ottaa pois. riippuu, Oskari Instagramista ja menkää sinne istumaan naaman päälle. Mitä sä kyylät siinä? Vittu pois alta, saatana! Mä jouduin vääntämään savet lähes julkiselle paikalle. Toin toisen kankun siihen. Siis mihin? Siihen piknikpöydälle? Siis okei, Siihen pöydän- let's demonstrate. Niin, sikaa! Pöydän päätä kakata, mistä Ei, se oli Ei. pöydänpäät, siinä oli se oli kato se pölkkytuoli, mikä oli siinä. Jos se penkille paskaa, niin se on ihan eri asia. Mut mun oli pakko. Mä hautasin sen kyllä. Kauhean vaiva. Sellainen kokonainen piknikpöytä kaivaa. Mä täytin 30 kesällä. Hei! Näistä kahdesta asioista. Mieluummin. Koordinaatit tarkalle paikalle, mihin mä Ahvenanmaalla kakkasin. Hei. Hei. Hei, teet harjoittelija. Jompikumpi meistä rapsuttaa sua. Ei. Niin. Kyllä. Hyvä. Mitä Oscar? Sano vaan, oliko vaikea tulla häpyhuulikeskustelun jälkeen tähän mukaan? Kenen sä haluat vedota? Kaikki isomunasi. No. Tai 11. Ja hienosti, et sanonut sen paikan. Niin. Ei mitään. Pepsi Kokista. Joo, Ikea, Tokman. Onks Osku käynyt OnlyFans? En oo. Hei. Pepe. Persu, Audi. Eli ylinopeus. Joo, ylinopeus. Hyvin lievä. 150. Joo. Ja nyt mulla ei oo korttia. Nyt ei oo korttia enää. Joo. Onko se töitä nyt sit vai ei? Niin siis, jos puhutaan ihan totta, niin siis eihän sulla oo ollut töitä täällä. Niin, täällä. Niin. Ei. Siis ei oo ollut. Mitä siellä teet? Osku lähti Sä sait pudut, joo. Kaikkialla on extremely big hang. Mä tein tavallaan sellaisen makkarapihvikiusauksen. Kyllä mä oon miettinyt, että mun keittiö on niinku aivan perseestä, mutta ei toi Oskarikaan keittiö, niin ei. Sä varmaan Osku tiedät. Mä tiesin Kenen jo. pyllyä Sä tässä tiedät tulee? varmaan kenen pyllyä tässä Ei tässä ollut kahta sanaa. Tiellä ken vaeltaa, ken pyllyllä ratsastaa. Onko sä pehmeä kulmissa? Kuka vittu on tuo? Varmaan oli se, että kun mä olin siellä niin monta päivää ja ryömin kotiin sieltä viimein, niin Mitä? Liittyy jos mä siihen muuttoon verran, Tokmanin hakemassa ilmapumpuja varavuoteen. Mut sit se rupes pyörittää sellaista pyyhettä. Siihen kirjoitatte VK, eli valtava. Joo, täällä on kaikkea stjödää, fjödää ja fjönttaa. Tässä sä oot seuraavana päivänä uudestaan käynyt. Saattaa olla, joo. Liittyy asiaan, mikä on hyvin lähellä sun pyllyä. Tälläkin hetkellä. Joo. Syfilis. Juuri se. Unohtui se kongin kapula ja sit se löi se dongilla siihen kongiin. Joo, vie sun työt ja naiset todennäköisesti. Ei oo helppoa olla älykkökuvaaja. Kyllä. Mites niitten munat? Niin, No no, ei. siis katso tätä johtoa. Extremely big hang. Nyt on törkke tonttu! Miks teille oli tollaset? Mutta oliks tää hyvä? Tää vai? Tää demotus, että meniks tää nyt niinku läpi? No siis 100 kertaa 100, niin mä otan sut tähän mieluummin. Ja se ei mun mielestä ollut kellekään epäselvää siis niin kuin moneen vuoteen millään tasolla.